Hei! Tänään näytän teille, miten hiuksiin voi helposti loihtia ihanaa pientä väripiristystä. Toteutan tämän Pastel Story lookin Schwarzkopfin Blonde 2-in-1 vaalennusvärin sävyllä Pastel Rosé, jossa on mukana ripaus vaaleanpunaista. Ja lopuksi lisään latvoihin vielä Live Ultra Bright-sarjan shokkipinkkiä. Laita hanskat käteen ennen värin levitystä. Aloita värjäämällä koko hiukset Blonde 2-in-1 sävyllä, jossa on mukana ripaus pastelliroosaa. Samalla kertaa hiukset saavat siis sekä vaaleamman että hiukan pastelisen sävyn. Purista ensin koko vaalennusvoiden levitys pulloon ja ravista sitten huolellisesti. Kun voide on valmista ja sekoittunut hyvin, levitä seos koko hiuksiin osio osiolta. Hiero sen jälkeen väriseos hiuksiin tasaisesti. Anna värin vaikuttaa 30–45 minuutin ajan. 30–45 minuutin jälkeen huuhtele hiukset, mutta muista jälleen pukea ensin suojahanskat. Huuhtele niin kauan, että huuhteluvesi on täysin kirkasta. Sen jälkeen kuivaa hiukset pyyhkeellä ja kampaa pakkauksen mukana tuleva hoitoaine hiuksiin kauttaaltaan. Se hoitaa hiuksia ja antaa niille kauniin kiillon. Jos kaipaat vielä pastellisempaa lopputulosta, voit vielä värjätä hiusten latvat Live Ultra Bright-sarjan sävyllä Shocking Pink. Kun olet pessyt hiukset ja kuivannut ne pyyhkeellä, suoja jälleen vaatteet ja olkapäät vanhalla pyyhkeellä ja pue suojahanskat. Seuraavaksi sekoita värivoide pakkauksen mukana tulevan hoitoaineen kanssa. Seoksen väri kertoo sinulle hyvin, miten voimakas värjäys tuloksesta tulee. Jos haluat vaalean pastellipinkit latvat, käytä paljon hoitoainetta ja laita värivoidetta sekaan vain herneen kokoinen nokare. Sen jälkeen huuhtele hiuksia, kunnes huuhteluvesi on kirkasta. Voit korostaa hiusten pastellista sävyä kauniisti meikillä lisäämällä esimerkiksi vaaleanpunaista luomiväriä sekä mattapinkkiä huulipunaa.